Morjesta kaikille, ja kiva, että oot päässyt sen paikalle. Noni, elikkä totta, tässä on meidän, niin ehdokkaat siinä vähän etsii paikkansa vielä, asettautuu hyvin paikoilleen. Käydään ekoksi ihan tämmönen lyhyt esittäytyminen. Kuuluuko nytte? Ehdokkaiden esittäytyminen, itse esittäytyy, ja aloitetaan ihan tästä palloksesta tässä mun oikealla, ja vasemmalle, ja sitten siitä siirrytään aina Markoon, ja hyvä, moroilla se. Pallos, stage is yours. Elikkä morjesta, mä oon Vallosluteiner. Meikä osallistu tähän kissaan ihan hyvin lähin mieli. Mun motto on se, että mä en lupaa mitään. Vallos puhuu kovalla äänellä. Kuuluvalla äänellä. Mä oon Vallos Luttinen, moro vaan kaikille. Mä haluu olla uusi pormestari. Vallos, tuu nyt tänne vaan. Mun motto on se, että mä en lupaa mitään. Kiitos. Mitenkä Rami, menikö kohtuuvituis? Ei, se on ihan hyvä Vallos. Mä vaan sinne lavalle nytte. Hyvä Vallos. En kyllä tajunnut sanaakaan, mitä se sanoo. Niin Nirmo, mä sitä vaan, että mä en luppaa mikä? Teille mikään. Kemppi. Mik? Kemppi, niin mä en luppaa teille kerttää minnekään. Mä oon Vallos Luttinen, morjesta kaikki. Mä hain Poriin vaalle ihan vaan, kun musta vaan tuntukin hyvältä. Mä aion välttää saasteita Porissa ajamalla sähköautoa. Äänestäthän minua. Kun mä mitään vihreitä äänestä, saatan. Nyt kun tänne Palos. On mulla Mustangikin. Kiitos. Kiitos paljon puheenvuorosta. Nyt mennään itse kysymyksiin. Päivän polttavimpia kysymyksiin. Ja meillä on tässä monta eri teemaa, monta eri aihetta, missä me lähdetään käymään läpi. Ja ensimmäisenä meillä on virkavalta. Mitä Pallos? Alright. Meikä voi seriffinä ihan kertoa koko konkkaronkalle sen yhden jutun. Jos te äänestätte Vallos Luttisen pormestariksi vuonna 2000, niin teidän ei tarvi mennä enää töihin. Ja se on jämpti. Onko näin? Ja sitten lisäksi, niin seriffi tarvii uudet se, autot. Kuinka ja mielellään koneekin välitti. Razer ja seriffien kanssa ja varustaa kaupungin turvallisuuden. Mitä Ville? Sanohan. Kysymys ei ollut tuo. Kysymys oli se, että kuinka täytyy tehdä yhteistyötä poliisin, Razerin ja seriffien kanssa ja varmistaa kaupungin turvallisuuden. No niin kuin mä seriffi oon, niin mähän tiedän tän. Toimittaa yhtenä porukkana. Piettän tää porikuriissa. Napaatta ne vihon viimeiset tilurjukset. Ketkä? Ei kukaan käy töissä. Ketkä lurjukset? No ne, jotka varastaa kauppoja, kun ei rahaa oo. Vallos. Kuka on töissä? Vallos Luttinen ja seriffi on aina töissä. Tuos nyt Vallos tänne. Ramiikki on aina töissä ja Seppo Vallos, sun muut. Vallos. Pyritään Vallos ja muut erokkaat pysymään tässä lavan alueella. Ei oteta muuta huonetta. Jääpi paremmin Ville mieleen, kun kävi tuolla juttelemassa. Niin varmasti jää, mutta pyritään tasapuoliset tästä. Ei ole mikään hoploppi kuitenkaan. No, mitä Vallos? Onko teidän suunnitelma ottaa käyttöön mitään uusia rikollisuuden torjuntamenetelmiä? Mitä? Onko teidän suunnitelmassa ottaa käyttöön mitään uusia rikollisuuden torjuntamenetelmiä? Juu, mä halusin perustaa salaisen agenttiyksikön Porriin. Toimi siinä johtajana. Kyllä vittu salainen, mutta nyt kun sanoo, että tässä me on. Onko Markolla mitään ideet? Vittu Falloksi onkin vittu agentti. Ei mulla ampu. Tämä mun mielestä vähän outoa, että tiedät, sä voi olla samaan aikaan pormestari ja agenttiliikan johtaja, mutta ihan miten vaan. No saatana, joka paka höylä. Elikkä konstaapeli Roni Raketin statistiikan mukaan työttömyys on kasvussa, mitä kyllä itse vähän epäilen. Pallos Luttinen, miten te aiotte edistää työllisyyttä ja luoda uusia mahdollisuuksia asukkaille?
jotka saattavat olla enemmän kiinnostuneita taiteesta, kulttuurista tai muista kuin perinteisistä työpaikoista. Mitä? Mitenkö se loppu meni? Kysymys. No olihan tuo. Mä rupean vähän muokkaan tätä kysymystä. All right. Miten te olette edistää työllisyyttä? No pahan henkilökohtaisesti rupean kieltelemään kaupunkia ja sanoa, että koita jaksaa mennä töihin, että se on... Perkele, saat rahoakin sun muuta ja verotti sun muut. Ja veroja mä aion pienentää, peli lisävinkki, niin verot lähtee saatana poriista. Mites Fallos, miten sä aiot tukea paikallisia yrityksiä ja varmistaa, että kaupunki syntyy monipuolinen yrityskulttuuri? No mainostan niitä ja sitten paan rahoa niille enemmän. Fred tiedottaa. Seuraavaksi meillä on aiheena tää kaupunkitalous. Miten te aiotte jakaa kaupungin budjettia ja turvata kaupungin taloudellisen vakauden? Fallos. No mulla todennäköisesti tullut olemaan sihteeri pormestari hommissa, niin mä paan sen kautta sitten rahat. Eli Fallos ei myöskään tiedä. Tiiänpää. Käydään vielä nopea ytimekkäästi. Tää saa vastata parilla sanalla. Sano nopeasti, mistä leikataan? Simppelisti. Mistä leikataan? Fallos. En osaa sanoa. Hyvin sanottu. Aivan. Mikä idio. Rikko, moro Seppo. Seppo moro. Mielenkiintoista. Ei mitään, siinä oli talousteema. Seuraavaksi edetään korruptioteemaa. Miten täytyy varmistaa, että kaupungin virkamiehet, eritoten pormestari, toimii läpinäkyvästi? Perhorja Hinsori. Pallos. Toistatko kysymyksen? Miten sait varmistaa, että pormestari toimii läpinäkyvästi ja vastuullisesti? Kyllähän te kaikki tiedät, että Valloslottinen on reilu. Kiitos. Ja seuraavaksi mennään viimeiseen tähän niin kuin minun ohjaamaan, tai minun kysymyksiin. Eli arvokysymyksiin. Mulla on tässä 4 arvokysymystä, johon pitää vastata nopeasti. Tiiviisti. Ja me käydään yksitellen nämä ja puheenvuorot. Kun mä kysyn sen, niin pitää vastata. Oletteko te valmiita antamaan henkenne porilaisten puolesta? Fallos. Totta ihmeessä. Mitä pahaa te olette tehnyt? Esimerkiksi valehdellut, varastanut tai ajanut ylinopeutta? Fallos. Mä oon varastellut, ajellut myös ylinopeutta ja sun muita, mutta ne ei vaikuta muhun enää nykypäivisi. Mitä olet varastanut? Mitä? Mitä olet varastanut? Villasukat. Milloin? Pari vuotta sitten. Rosvo säätänä. Elähä kemppi viiti. Eikö sä ollut poliisikoulussa silloin? En. Tai töissä? En. 52. Herra juma. 50 vuotta. Roista. Täällä saatana parikymppiset hemulit ilman elämänkokemusta hakkoo pormestariksi ja Luttisen elänyt puolisattoa vuotta. No, liekköhän saatana. Marko. Mopokorttiakka. Pallas Luttinen. Kuinka paljon te annatte rahaa vuosittain hyvän tekeväisyyteen? No sen mitä aina viitti, että jonnin verran. Saisiko tätä tarkennusta? Jotta euroja aina. Armo murhaisitteko kärsivän ihmisen tämän pyynnöstä, jos tietäisitte, että ette joudu edes vastuuseen? Sana Fallos. Joo, munkin mielestä eutanasia pitäisi astua voimaan. Se pitäisi olla laillista, että saisi tappaa. Niin se saisi tappaa armolla. Ja tappaisin. Kiitos paljon kaikille. Moikka koke. Seuraavaksi me siirrytään yleisökysymyksiin. Yleensä kysymyksen saa kysyä vaikka viittaamalla, niin mä voin sitä aina tarjoa vuoroa. Siellä kaupoin hattu. No niin. Kivistä Petrus eläkkeellä ja elämäntaitteilija. Keskimaa suunnilta hyvää iltaa vaan ehdottaa. Iltaa vaan vanhus. Iltaa. No niin, siellähän on koko mikkihiire kerhotalo, kun oikealla on itse hiiremikki. Niin, oho, niin. Sitten on Hessu, Hopo, Saatana. Roos, Pennonen ja Hannola. Vanahan mies rauhoitu. No niin, saisiko kysymyksen? Mutta tosissaan minulla olisi 2 kysymystä, jos sopii esittää. Aloita ensimmäisellä. Juu,
minua kiinnostaisi kysyä näiltä ehokkaalta semmoinen kysymys tuohon tekoälyyn liittyen ja sen vaikutukseen Porin tulevaisuudessa ja pormestariasema sen kanssa, niin mitä mieltä oot? Robotit on tulevaisuus. Antaa robottien touhut. Muista äänestää Vallus Luttista, vanha mies. Aurinkolasi pääsi siellä. Vallus Luttinen. Paikalla. Mikä on piin likiarvo, mitä? Ensimmäinen desimaali? Mikä on piin likiarvo, ensimmäinen desimaali? En kommentoi. Saan mä kysyä vielä, mikä on substantiivi? Anteeksi? Kysy, mikä on adjektiivi. Niin että mikä on adjektiivi? No se on joku paikka tai aika. Mikä vaikka treffi se, että... Vaikka tuolla, kylillä niin viieltä. Mitä? Mitä? Sitten niin kaupoimies. Kiitos tälle. Kaikki, kun pääsitte paikalle. Vallos Luttinen kiittää ja muistakkehan äänestää Lutiska. Hei, olehan Vallos vielä hiljaa ja kuuntele. Vanha mies siellä, saatana. Oli budjetti. Vallos aloittaa. Mitä? Voitko Vallos vähän siirtyä sitten? No mä otan haltuun. Ei sitä, että on juoteen. No porukalla sitten. Kerros nyt Vallos, mikä on teidän vaalibudjetti? Vaaliprosentti. Vaalibudjetti. 158 tonnia 65 euroa. Se on paljon. Ja siitä Marko. Saatte kansalaiset oma osa, jos äänestätte Vallos Luttisen jatkoon. Minulla onkin se kaksi kysymystä sitten. Kysy ensimmäinen. Teille kaikille ensimmäinen, se oli tiukka kysymys. Mikä teidän mielipide on huumausaineista? Vallos. Liian kalliita. Oliko Kustavilla vielä kysyttävä? Viittasi taimi. No ihan yleisesti tästä Perikon saaresta, jossa tämä Pennikin sanoo, että on viidakon laki, niin onko kukaan mielipiteitä tästä kyseisestä saaresta? Vallos. Jos joku haluaa saare ostaa mun kanssa, niin mä olen mukaan. Pannaan sinne mitä pannaan. Kiitos kaikille osallistujille. Ole hyvä, Villen puhelin. Eli minä olin Viki Tonni ja... Se oli Viki Tonni se juontajan nimi. Tilaisuus. Kiitos vaan. Kiitos uploadista. Kiitos kaikille. Vielä saa ottaa äänestäkää Vallos Luttista. No katso, katsotaan. Joo.